Moi, mä oon Emma Heinonen, Tanssiteatteri MD:n yleisötyöntekijä. Tervetuloa Hällä-näyttämölle. Tuu mukaan! Hällä-näyttämö sijaitsee osoitteessa Hämeenkatu 25, aivan Tampereen ydinkeskustassa. Ja esimerkiksi ratikkapysäkki Tuulensuu on tuossa ihan kulman takana. Tanssivirtaa-festivaalilla nähdään 4 esitystä, joista osassa myös yleisö istuu täällä näyttämöllä. Teokset ei kuitenkaan ole osallistavia, eli voit rauhassa istua omalla paikalla. Tanssin nälkäiselle on tarjolla myös työpajoja ja tanssielokuvanäytös. Lämpimästi tervetuloa tutustumaan nykytanssiin.